Tälleen toimii i3 Mega, vaikka ne on ollut itse asiassa käytössä jo. Tahtaa palata toista vuotta jonkun verran. Ja on tulosteltu ihan, sanotaanko, riittävästi. Tästä mainitusta yksilöstähän puuttui toi varoitustarra tuosta tulostuspäästä, mutta näppärinä kaverina räppäsin siihen ihan tuommoisen omatekoisen systeemin. Ja aika hyvinhän tuo varoitellut tuokin. Tähän on semmoinen aloittelijaystävällinen, kun tässähän ei käytännössä ole kuin kaksi osaa, mitkä lätketään kiinni toisiinsa ja kattellaan. Kulmat suurin piirtein kohilleen ja tason korkeus eli leveleen, ja tietysti pitää tehdä, ja sen jälkeenhän siinä ei ole muuta kuin antaa soittaa. Sitten muutamia esimerkkejä, mitä on tullut